Tervetuloa taas tänne Leffahullu podcastin pariin. Nyt arvostelussa on kotimaisen hittielokuvan Sisun jatko-osa, eli Sisu 2 tai Sisu Road to Revenge, niin kuin se maailmalla tunnetaan, ja ennen kaikkea sen 4K UHD-julkaisu, koska kanavalla on leffa jo kerran arvosteltu, mutta totta kai otetaan taas 4K-asiantuntija, eli leffafriikki Esa paikan päälle. Morjesta, Esa. Morjesta, morjesta. Kiva olla taas täällä höpisemässä ja mäkin nyt sitten esittelen. Mulla on nimittäin tämä toinen versio tässä kädessäni, jonka tänään posti kuljetti tai kävin postista noutamassa. Posti harvemmin kuljettelee näitä enää kotiin asti, mutta niin kävin noutamassa ja mulla on tosiaan tämä tavallinen versio tässä, jonka tänään nyt sitten kerkesin katsomaan ja myöskin leffassa nähty, mutta nyt sitten myöskin kotona tuli katseltua tänään. Joo, kyllä, kyllä. Mä itse, no sanotaan, että vähän puolivahingossa kaverin kanssa lähdettiin kiertämään kirpputoreja tai yksikössä kirpputoria tässä Turussa, ja sitten mä sanoin, että no käydäänkö tuossa levykauppa X:ssä katsomassa, siellä on ihan hyvä määrä kaikkea käytettyä ja muuta, ja no siellähän oli sitten uutuusleffojen joukossa yksi displayn verran sisuja ja sen eri versioita, oli DVDt ja Blu-rayt ja 4K:ta ja 4K Steelbookia, jonka sitten itse ajattelin, että otetaan tämä Steelbook, että tämä on todella nätti, ja tätä nyt on kanavalla jo unboxattu, niin en nyt lähde J-cardia tuosta pois ottamaan, kun se siinä pysyy jotenkin taas, nämä teipit on aina vähän tällaisia. Mutta tosiaan niin leffan kerran jo kanavalla arvosteltu, joten lähdetään niinku siitä, että puhutaan pikkusen yleisiä mietteitä, niinku mitä mieltä molemmat ollaan tästä leffasta, ja sitten sen jälkeen pureudutaan tähän 4K UHD-julkaisuun, ja se perus vähän kuvanlaatu, äänenlaatu ja ekstroja. Tässä oli jonkunlaiset ekstrat myös mukana, niin pikkusen mietteitä siitä. Ja sitten mä ajattelin, että tämä on hyvä tehdä tämmöinen toisen kertaan niin sanotusti jakso, koska nyt me saadaan miettiä tästä fyysisestä julkaisusta myös. Tämä on myös siinä mielessä hyvin tärkeä julkaisu, että taitaa olla ensimmäinen suomalainen elokuva, joka on saanut 4K-julkaisun täällä meillä Pohjoismaissa. Näin mä oon ymmärtänyt, ja tosiaan niin tämä on aika mielenkiintoinen julkaisu sikäli, että tästä on 4K Steelbook, jota myöskään niin suomalaista elokuvasta ylipäätänsä, niin mä en tiedä, onko suomalaista elokuvasta ikinä missään julkaistu. Mä en tiedä, tuliko edellisestä maailmalla Steelbook. Ehkä tuli, ehkä ei. Niin, mutta niin kun mistään suomalaista elokuvasta ei ole käsittääkseni tehty Steelbookia koskaan, mikä on yksi asia. No sitten toinen asia, sulla tosiaan on siinä kädessä se Steelbook, ja mulla on tämä tavallinen, mikä mun mielestä on ensinnäkin ihan järjettömän hienon näköinen, mutta kun se ei jää sitten myöskään tähän, että sitten vielä löytyy just levykauppa X:ltä löytyy tämä oma Suomi-versio, niin sanottu Exclusive, vai mikä hänen nimensä nyt olikaan, niin löytyy vielä yksi versio, missä sitten käsittääkseni tämä niin kuin toinen jälkimmäinen S-kirjain on kakkosena, eli tavallaan niin kuin vielä omat kuoret. Ja mä en muista, oliko se nyt sitten, että siinä versiossa oli sitten vielä ne pahvikuoret erikseen. Kyllä, Sleep Power. Eli ei tällaista niin kuin julkaisua ole Suomessa ikinä nähty, että on aika merkittävä ja keräilyllisesti myöskin aika merkittävä tapaus. Varmasti tulee olemaan, sanotaan tulevaisuudessa ihan mielenkiintoisia hintoja, millä näitä sitten myydään eteenpäin. Joo, se, ja sitten tosiaan, kun itsehän en ole ostanut uutena, en edes muista koska olisin ostanut viimeksi niin kuin leffoja, koska se nyt johtuu siitä, että kun kokoelmassa on se 4500 leffaa suurin piirtein, niin ei halua ostaa aina, varsinkin kun uudet 4K, ja jos haluaa vielä Steelbookin, niin tämän hinta oli se 38 euroa, että se on aika suolainen, mutta mä halusin tämän Steelbookin, ja mä oon melko varma, että tämä on hyvin äkkiä myyty loppuun, niin mä ajattelin, että no tämän kerran mentään, kyseessä on kuitenkin Sisu 2, ja
se oli se syy, miksi mä ajattelin, että nyt ostetaan kerrankin ihan uutena Ja leffa. kun tämä on vielä kaiken lisäksi, siis tämä steelbookki on Nordic steelbookki kaiken muun lisäksi, eli tämä voi muodostua aika harvinaiseksi sitten lopulta. Että ihan mielenkiinnolla kyllä jään seuraamaan, miten tämä niin kuin hinta ja muu asia tässä kehittyy. Että ja sitten se, että onko esimerkiksi ulkomailla kiinnostusta niin kuin Nordic-versioon niin kuin keräilykappaleena. Että ihan mielenkiintoisia aikoja eletään kyllä kotimaisen 4K:n ehkä tulemisen kanssa. Niin ja siis siinä mielessä todella, koska puhutaan paljon aina siitä, että onko fyysinen media kuolemassa, onko se kuollut, niin yhtäkkiä me saadaan niin kuin ensimmäinen pohjoismaalainen 4K-julkaisu Suomi-leffasta, niin onhan se nyt aika kova, ja sitten vielä steelbookina, niin se on niin kuin melko harvinaista tässä kohtaa, kun puhutaan just siitä, että onko fyysiset julkaisut niin kuin kuolemassa, niin se nyt osoittaa, että ei selvästi ihan ole, koska kyllä tätä varmasti on mietitty ja päädytty sitten lopulta siihen, että tälle tehdään niin ihan täällä Pohjoismaissakin, koska siis kuten sanoit jo aikaisemmin, niin ykkönen tosiaan tuli meillä täällä niin ainoastaan sitten Blu-rayna ja DVDnä, ja maailmalla sitten sai 4K-julkaisuja. Ainakin Yhdysvalloissa tuli 4K:na tämä ensimmäinen osa. Nyt on pakko tarttua tähän, koska mainitsit tämän kyseisen ensimmäisen osan, niin tämähän on suoraan sanoen aivan farssi tämä ensimmäisen julkaisuhomma, koska itsellenihän totta kai se 4K-versio oli pakko hankkia, eli mulla on se Jenkeistä tilattu 4K-versio, ja luonnollisesti kun tilaat 4K-version, joka maksaa useamman kympin ja on paras kuvanlaatu ja kaikkea muuta, niin tässä kyseisessä 4K-versiossa ei ole Dolby Atmos-ääniä, mikä on aivan farssi. Koska sitten tosiaan esimerkiksi tämä Suomessa myyty Blu-ray, niin siitä löytyy Dolby Atmos-äänet. Eli mä en niin kuin ymmärrä hetkeäkään sitä, että jos myydään niin sanotusti niin kuin prima-versio ja kalliimmalla hinnalla ja parhaalla kuva- ja äänenlaadulla, ja sitten siitä on jätetty Atmos-äänet pois, jotka on olemassa. Niin tämä oli niin kuin, tämä ensimmäisen julkaisu oli mun mielestä niin kuin aivan farssi. Ja itseltäni löytyy, molemmat versiot löytyy sekä 4K-versio että Blu-ray-versio nimenomaan sen takia, että omilla laitteilla mä pystyn Blu-rayn skaalaamaan lähes 4K-tasoon, eli jos mä katson sitä ykköstä, niin valitettavasti mä katson sitä Blu-raylta, koska mä saan paremmat äänet. Ja tämä on aika farssi, kun puhutaan niin kuin 4K-materiaalista ja hyvin, hyvin kallista niin kuin formaatista, niin tämä oli niin kuin ihan farssi. Onneksi sentään tässä kakkosen 4K:ssa sentään on Dolby Atmos-äänet. Kyllä. Mutta hei, tää oli hienoa, koska sä vähän niin kuin vastasit tähän mun kysymykseen, mitä mä olin esittämässä, eli onko sulla tätä 4K:na, tätä ensimmäistä leffaa, ja se tuli hienosti sieltä. Kyllä. Itselläni ei ole. Mulla ei itse asiassa ole ollenkaan julkaisua siitä ekasta leffasta. Se on niinku, se jäi odottamaan. Mä halusin siitä sen 4K-julkaisun, mutta sitten kun mä kuulin, että se ei ollutkaan ihan niin hyvä, niin se jäi niinku ilmaan. Ja sitten niinku, mä heräsin taas tähän asiaan yhtäkkiä, nyt kun mä hommasin taas tämän kakkososan, että niin joo, mulla ei ole ekasta minkäänlaista julkaisua. Eli täytyy käydä se jossain vaiheessa korjaamassa, varmaan sillä perus Nordic Blu-raylla sitten, mutta hyllyyn täytyy tietenkin sekin saada. Mutta tosiaan mainitsit, että tästä löytyy Dolby Atmokset ja näin. Mennään hetken päästä itse julkaisuun, mutta otetaan vähän mietteitä leffasta ja totta kai tuttuun tapaan, niin vieras saa vähän aloittaa ja kertoa mietteitä. Mitäs mieltä oot, Esa, tästä elokuvasta? Pikkusen sikäli kaksijakoiset fiilikset, että nyt pakko palata edelleen siihen ensimmäiseen. Eli ensimmäinen oli mun mielestä ihan järjettömän hyvä. Ja ennen kaikkea niin kuin semmoinen elokuva, että kun mä tulin elokuvateatterista ulos, niin mä totesin ensimmäisenä, että tämä on kansainvälinen. Siis sellainen elokuva, jolla on mahdollisuus menestyä ennen kaikkea nyt jenkkimarkkinoilla. Eli kansainvälisen tason iso elokuva ja hyvin tehty ja massiivinen niin kuin hitin aines. Ja ihan hyvin se sitten ensimmäinen kyllä menikin, ei siinä mitään, vaikka oletin ehkä vielä vähän isompaa. Mutta toinen siitä jossain joku mainitsi, en muista onko tekijät vai arvioijat, mutta niin totesi, että tuplabudjetti ja kaikki on isompaa ja komeampaa ja kaikki on niin kuin tavallaan kaksin verroin mahtavampaa.
Mm. No okei, edelleen mä en ole kauhean jatko-osien fani. Se Mm. on ihan niin kuin päivänselvä asia. Tässäkin pikkasen niin kuin kärsii ehkä inflaatio se, että se ensimmäinen on niin jäätävän hyvä, ja sitten tämä toinen, vaikka tämä on elokuvana ihan huikea, tämä toimii niin kuin hyvin, ja kaikki on niin kuin tuplasti isompaa, Mm. mutta silti ihan esimerkkinä tämä ensimmäisen elokuvan loppukohtaus siellä pankissa, niin se on jotain niin käsittämättömän hienoa, että ei tämä nyt ihan siihen päässyt, mutta ajaa kyllä tarkoituksensa, että onhan tämä niin kuin upea elokuva, ja ennen kaikkea se, että tämmöinen leffa on tehty Suomessa, niin Mm. se on aika huikea, että ei näitä montaa ole tämän tasoisia niin kuin kansainvälisiä elokuvia. Joo, siis ei todellakaan, ja mä tykkään just siitä, että tässä niin kuin näkee sen, että on ihan eri luokkaa niin kuin semmoisen perus Suomessa tehty elokuva. Ei siis, mä tykkään paljon, meillä on tosi paljon hyviä elokuvia täällä meillä kotimaissa, mutta sitten on paljon just sellaisia, että se näkee, että se ei ole tarkoitettu ehkä muualle kuin suomalaiselle yleisölle, koska Mm. suomalaisella yleisöllä on pikkusen erilainen ehkä se maku ja se komedia on usein, mikä esimerkiksi vetää meillä täällä, tai tällaiset, että ei tarvi lähteä sellaisen jättibudjetilla, mutta sitten tässä on ihan selvästi se, että tässä on niinku just se, että kakkososassa on isompi budjetti kuin ensimmäisessä. Tässä mennään näyttävään tämmöisen kunnon niinku action-roimeeseen ja on näyttäviä toimintakohtauksia ja just semmoinen, kun ollaan taistelemassa sitten Neuvostoliittoa vastaan tuolla 40-luvulla, niin on hienosti niin kuin toteutettu kaikki se maisemat ja se niin kuin sotakalusto ja tämä, ja sitten just kansainvälisillä markkinoilla, eli tässä on sitä, että niin kuin englanniksi paljon puhutaan, hahmot, jotka puhuu siis, niin Mm. on ja isoja näyttelijöitä, meillä on tässä niin kuitenkin kakkososa tuotu sitten niin kuin isoja, tai ainakin yksi iso tunnettu näyttelijä, eli niin Stephen Lang tuolta tuttu Hollywood-leffoista, kuten Avatarista tässä viime vuosien aikana, ja se niin kuin näkee jotenkin, että tämä on niin kuin just semmoinen isompi ehkä leffa, mitä on totuttu meiltä näkemään, ja mun mielestä todella hyvin tehty, ja mä tykkäsin kyllä tästä jatkosesta, niin kuin mä sanoin omalla kanavalla aikaisemmin arvostelussa just, että mun mielestä tää on ihan niin kuin, kyllä mä sanon, että tämäkin on niin kuin eka niin 10/10 leffa, että kyllä mä nautin tästä todella paljon. Nyt kun mä katsoin uudelleen, niin joo, tämä on selkeästi semmoinen vähän jatko-osa tyylinen, eli isommin ja näyttävämmin paljon, ja paljon ehkä sitä ensimmäisen niin kuin toistoa, mutta mun mielestä se on vaan niin hyvin tehty, ja se on vaan niin pirun viihdyttävä, että kyllä mä siitä niin kuin nautin. Joo, ja tästä pitää sanoa siis, kun mainitsit muita suomalaisia elokuvia, niin aika monessa leffoissa, vaikka olisi ihan hyvä leffa, niin siellä on paljon semmoisia kohtia, jotka ei vaan niin kuin oikeasti, niin kuin, mä ymmärrän, että tässä on varmasti isompi budjetti kuin monessa muussa, mutta tässä leffassa niin kuin yksityiskohdat on niin oikeasti hiottuja, ja se, että tässä on niin kuin oikeasti yksityiskohtia, jotka niin kuin on tosi tarkkaan harkittuja ja hyvin tehtyjä ja viimeisen päälle viimeistely, että tämä ei ole niin kuin semmoinen leffa, että nyt vaan tehdään äkkiä leffa ja laitetaan markkinoille, vaan kyllähän tästä näkee, että tässä on niin kuin mä sanoin, että kansainvälisen tason tuotos, että No, on erittäin laadukas. On no. mitä mieltä sitten tahansa leffan sisällöstä, ja ymmärrän, että tälle leffalle pitää löytyä omat fanit. Ei tämä niin kuin välttämättä komedian ystäville tai romantiikan ystäville uppoo, mutta ne, jotka tykkää tämän tyyppisistä elokuvista, niin kyllä mä ihmettelen, jos monta parempaa elokuvaa tähän genreen löydät. Et olihan tämä niin kuin oman genrensä niin kuin ihan mun mielestä mestariteos, että tosi upea elokuva. Sanomatta niin kuin negatiivisessa mielessä, että suomalaiseksi elokuvaksi, vaan se, että niin kuin tämä on oikeasti upeeta, että näin hyvä kansainvälisen tason elokuva nimenomaan on tehty Suomessa, eikä niin, että väheksyisin tavallaan, että suomalaiseksi hyvä kansainvälinen elokuva, vaan ihan oikeasti niin kuin ison tason elokuva mun mielestä. Joo. Ja mun mielestä siis tosi paljon Jalmari Helanderin leffat on ollut, ne mitä mä oon kattonut kuitenkin kaikki nämä herran isot leffat, niin
hänestä niin kuin näkee, että hän on oikein semmoinen elokuvafani ja on kattonut vuosikaudet just kaikki, niin kuin tässäkin paljon just tällaisia action-leffoja ja on niin kuin tuttu. Ja kuten me tiedetään, niin herra on myös esimerkiksi iso Rambo-fani ja lähti Mm, tekemään nyt Hollywoodista seuraavaa Rambo-leffaa. Niin kyllä tämä leffa, niin samoin kuin se ensimmäinen osa, niin kyllä se niin kuin näyttää sen, että tässä tiedetään niin kuin tästä genrestä kaikki ja tykätään niin kuin lähteä sinne ja tehdään. Tämä leffa on vähän tyylillisesti ehkä just semmoinen, että se on sitä semmoista 80-luvun actionia ja sitten pikkusen siellä niin kuin sitä nykypäivää kuitenkin myös mukaan, mutta nähdään, että ennen kaikkea varmasti niin kuin fanitetaan just sitä sellaista tiettyä kasari Hollywood action-leffaa, mm, just Arskat ja Stallonet ja näin, ja tämä on just hyvin siinä hengessä tehtyä, ja se on myös siinä mielessä hyvä, että tässä ei ole mitään semmoista hirveän määrää digitaalista kikkailua. Joo, tässä on kohtauksia, mitä on tehty myös tietokoneella, mm. mutta on myös paljon tehty sitä niin kuin ihan praktikaalisti ja on niin kuin mietitty kaikkea näitä. Ja sitten just se, että niin on just semmoinen, no se on semmoinen suomalainen äijämeininki, on sitä sisua ja sisukkuutta siinä. Ja yksi ehkä parhaimpia ideoita ikinä tehdä niin kuin tämmöinen kansainvälinen kotimainen elokuva, päähenkilö on suomalainen, se taistelee siellä Neuvostoliitossa, siellä Karjalassa, kun kotitaloa lähdetään hakemaan ja näin. Ja sitten se on kaveri, joka ei perhana vielä puhu koko leffan aikana yhtään vuorosanaa. Se on just näin, että sikäli se, mitä mä mietin tämän leffan niin kuin alussa taas, kun puhutaan jatko-osasta, Mm, no niin, oliko meillä vähän eri vastustajat ensimmäisessä mm, osassa, että nyt mentiin kostamaan sitten naapurimaahan, että niin, sikäli niin kuin taas vähän semmoinen niin kuin, oikeasti vähän niin kuin jatko-osa fiilis, että nyt pitää tehdä jatko-osa ja en kritisoi juoni toimii ja näin, mutta niin, pieniä semmoisia, niin kuin, en mä tiedä ehkä voiko sanoa yliyrittämistä tai muuta, mikä nyt ehkä vähän alkuun paistaa, mutta niin, mm. onhan tämä sitten kuitenkin niin kuin toimiva jatko-osa, jos kuitenkin tehdään jatko-osa, niin kyllähän tämä hyvin toimii. Niin ja siis en mä nyt sano, että tässä niin kuin, joo, vastustaja on eri. Se on tietysti sitä hyvin ajateltu myös siltä ajan kuvaa, että Suomessakin oli kuitenkin ensi natseja ja mitä sitten ekas leffas kurmotetaan ja sitten taas Neuvostoliitto on aina ollut se toinen Mm, ongelma ja sitten just se, että Karjala miehitettiin ja tässä sitten on se pointti, että kaveri lähtee hakemaan sitä kotitaloaan mm, sieltä sitten takaisin ja sitten tulee ehkä se yksi parhaimpia niinku kohtauksia, että kaveri vaan yrittää saada sitä kotitaloa sieltä viety hirret kerrallaan niin sanotusti niin takaisin Suomen puolelle ja se on se koko juttu. Siellä sitten neuvostoliittolaiset yrittää häntä tappaa, koska hänestä on luotu liian tollainen mytologinen hahmo, kuolematon ja mua niinku mietityttää joka kerta, kun tätä katsoo nyt siis toista kertaa, mutta ensimmäisen kohtaa mieleen, niin tää on just niin paljon tulee mieleen tämä John Wick-elokuvat, millä tietty maailmallakin eka osa markkinointi, että samalta studiolta, joka toi John Wickit, niin mm, siis maailmanlaajuinen levittäjä nyt sattuu mm, olemaan sama. Mutta siis just se sama tyyli, mitä tuli John Wick, joka on Baba Yaga, se kuolematon paha mm. demoni, niin tässä on hyvin sitä semmoista samantyylistä niin kuin haettu, mutta sitten just sille suomalaiselle näkökulmalle. Ja muutenkin, mulla tulee tästä vähän mieleen tästä leffasta semmoinen Mad Max-tyylinen, varsinkin just Fury Road-tyylinen tämmöinen mennään paikasta A paikkaan B ja se on kovaa niin kuin taka-ajo ja autoilla ja muilla mennään. Tai sitten jonkunlainen niin kuin Snowpiercer esimerkiksi, just se leffa, sitä sarjaa en niin paljon kattonut, mutta siis just semmoinen, että mennään niin kuin junassakin tässä ja taistellaan siellä sitten oikein niin kuin ankarasti on niinku kovaa menoa kyllä kaikin puoli. On, ja mun mielestä tässä on muutenkin paljon viittauksia moneen muuhunkin elokuvaan, että mun mielestä esimerkiksi hyvä tässä junakohtauksessa, kun niin, tulee mieleen Bruce Willisin tämä jouluelokuva Nakatomi Buildingista, niin vähän jotenkin tulee sekin elokuva siinä mieleen ja monta muuta, että olihan tässä niin kuin paljon viittauksia monenlaisiin elokuviin. Että. Joo, ja hei, toi olisikin ollut hyvä, koska Die Hard aina taistellaan, onko se joululeffa vai ei, niin olisi
olisi pitänyt tähän heittää joulun, niin oltaisiin saatu tästäkin taistelu ikuisesti, Oh, että onko tämä joululeffa vai ei. oh, kyllä. Kyllä. Mutta tuleeko sinulle itse leffasta jotain enemmän mieleen, mihin sä haluaisit tarttua? No ei oikeastaan sen ihmeempää. Siis onhan tässä muutamia kohtia, mitkä niin kuin oikeasti menee yli ja varmasti menee Todella tarkoituksella paljonkin. yli. Ja, niin, Mm-hmm. aina voi kysyä, että tarvitsiko tai näin. En mä nyt sanoisi, että mua niin kuin hirveästi nauratti leffan aikana, että olisi niin kuin ihan parodiaksi mennyt, mutta siis olihan se nyt muutamia. Lähinnä nyt sanotaan esimerkiksi tämä veteen syöksykohtaus, niin onhan se Mm-hmm. niin kuin, joku on käyttänyt mielikuvitusta tätä tehdessä, mutta joo, ymmärrän elokuvan tavallaan niin kuin idean ja ymmärrän, että mitä tällä haetaan, niin silloin saa mennä myöskin aika rajusti yli, että Joo, ja ihan hienoja juttuja. Ja siis mä tykkään just, se on just sitä paljon, tulee mieleen just semmoiset Hollywoodin kasari action-leffat, missä sitten vedetään oikein kunnolla Kyllä. yli. Ja just se esimerkiksi se loppukohta, se saakelin ohjus, minkä kanssa mennään siellä, niin jos mikä ei naurata, kun se kohtaus tulee, että nyt vedetään yli oikein kunnolla, niin on kyllä sellainen, että kyllä se eka kerralla varsinkin. Hidastettu ohjus. Kyllä. Niin se varsinkin nauratti. Mitä mä nyt haluan vielä äkkiseltään mainita, vaikka tosiaan aiemmin jo tästä on kertonut suurimmat osat, niin mä tykkään kyllä, niin tämä on tosi hyvin mun mielestä toimii näyttelijäpuolella, siis Jorma Tommila on ihan uskomaton pääroolissa ja niin kuin sopii tollaiseksi niin kuin kaveriksi, joka ei pahemmin pukahda ja pistää sitten vihollisia kuonoa oikein kunnolla, mutta niin on myös Steven Lang ihan huikea niin kuin pahis, niin kuin hänellä sopii aina ne pahisroolit, semmoiset pikkusen ilkeet ja niin sopii tälläkin kertaa. Ja semmoiset, jos Jorma Tommila ei niin kuin puhu pääroolissa, se on kuitenkin se action-sankari, niin sitten tässä on se Steven Langin pahis, joka heittelee sitten niinku one-linereita, niin saadaan sekin puoli, että on sitä tuttua semmoista action-meininkiä, että joku heittää siellä one-linereita ja saadaan sitä semmoista tyylikästä pahispuolta sieltä. Ja sitten mä haluan jälleen, mikä mä kiinnitin taas kerran huomioon, niin ne musiikit on todella hyvät, mitä tässä on, ja tässä tulee paljon mieleen semmoinen vähän Ennio Morricone-tyyliset musat, että siellä on pikkusen semmoista niin kuin western-tyylistä ja sellaista, varsinkin just sellaiset kohtaukset, missä tämä Jorma Tommilan Aatami ja sitten tämä Steven Langin Dragonov, tai joku, miten se ikinä lausuttiinkaan, niin tuijottaa toisiaan sieltä niin kuin vastakkain ja ollaan, niin sieltä tulee vähän semmoinen musiikeista semmoinen Ennio Morricone-fiilis. Joo, tuosta muuten täytyy sanoa mielenkiintoinen yksityiskohta omalta kohdalta. En pysty selittämään miksi, mutta niin, mä olin aika pettynyt Steven Langiin ensimmäisellä kerralla, kun mä tämän leffassa kävin katsomassa. Okay. Mutta nyt niin kuin ihan loistava. Mä en pysty itselleni selittämään, että mistä se johtuu. En tiedä, oliko liian korkeat odotukset tai jotain muuta vastaavaa, mutta jotenkin niin kuin leffassa jäi vähän semmoinen niin kuin fiilis, että vähän mitään sanomaton ja ohut ja sellainen niin kuin saamaton rooli, mutta sitten kun tämän katsoi nyt kotona, niin ihan huikea. Siis en tiedä miksi, mutta niin, kyllä nyt on ihan erilainen fiilis hänen roolistaan kuin mitä oli leffan jälkeen. Mielenkiintoinen, en tiedä miksi, näin niin, välillä käy. Siis nämä on välillä ja siis mä esimerkiksi puhuin just hetki sitten Sinners-elokuvasta, toi Mikä homma podcasti Allun kanssa. Se jakso tulee jossain vaiheessa meikäläisen kanavalla kanssa, mutta mulla oli ihan erilainen kokemus, kun mä katsoin sen uudestaan. Ei spoilata sitä, jos joku haluaa kuunnella ne mietteet, mutta mulla oli ihan eri fiilis ensimmäisen ja toisen kerran jälkeen, kun mä sen leffan näin, niin joskus vaan toinen kerta voi olla todella erilainen. Ennen kuin puhutaan tästä julkaisusta lisää, mennään siihen ihan pian, niin mä kysyn, että miten muuten sulle toimi tämä nyt kakkoskatselulla? Oliko sama vai paraniko kokemus tai toiseen suuntaan heikkenikö? Toimiiko uudelleen katsottuna? Toimii ehdottomasti uudelleen katseltuna, mutta ei mulle nyt ehkä semmoinen fiilis jäänyt, että mä olisin niin kuin hirveästi saanut lisää tai jotain muuta. Että sanotaan, että mun mielestä niin kuin tämä katselukerta oli vähän kevyempi.
ehkä itselle palaan vielä vähän syihin kohta, kun mennään muihin juttuihin, mutta erittäin hyvä elokuva ja voi katsoa useamman kerran, mutta ei tässä mitään, niin kuin, mitään erityistä fiilistä tullut toisella kertaa. Ei mitään erityistä. Eli toimii edelleen. Joo. Yes. No mutta siirrytäänkö sitten siihen tärkeimpään, koska tämä on se 4K-arvostelu ja siitä haluttiin puhua, niin miten nyt sitten tämä 4K-julkaisu ja nimenomaan tietty tämä pohjoismainen, en mä osaa sanoa, onko maailmalla jotain eroa tähän julkaisuun kuva- ja äänenlaadullisesti. Tuskin, koska tämä nyt kuitenkin on 4K-kuvaa ja ääniraitana niin Dolby Atmos siellä jyrisee, mutta mitä olet mieltä kuvanlaadullisesti ja äänenlaadullisesti tästä? Varsinkin kun sä puhuit siitä ekan osan Dolby Atmos-ongelmasta tai sen puuttumisesta, niin miten toimi tämän leffan Dolby Atmos sitten? No nyt päästään siihen, miksi tämä ei ollut niin vakuuttava tämä toinen kokemus ja ennen kaikkea se, että miksi tämä ei tule saamaan multa 5/5 tai millä asteikolla näitä nykyään nyt sitten arvioidaankin. Pakko sanoa, että pieni pettymys. Nyt lähdetään liikkeelle siitä siis, jos katsojat ei tiedä, niin tosiaan pystyn omilla laitteillani arvioimaan elokuvia todellisten faktojen perusteella, eli näen kanavakohtaisesti, mitä sieltä kaiuttimista kuuluu ja pystyn analysoimaan tavallaan sitä todellista ulosantia sieltä, ei pelkästään sitä, että tuntuuko tämä nyt itsestä kivalta. Ja nyt on pakko sanoa, että tämä levy valitettavasti nyt menee kategoriaan, jossa kanavia on käytössä 7.1.2 ja mulle se 2 katossa toimivaa kanavaa on aina vähän punainen vaate, koska esimerkiksi omassa teatterissa niitä on 6 ja silloin kun niitä on käytössä 6, niin pystytään luomaan ihan erilaisia äänimaailmoja ja mitä esimerkiksi tehdään paljon, jos puhutaan restauroidusta elokuvista, mä en puhu nyt tästä, mutta jos puhutaan restauroidusta elokuvista, niin monta kertaa niitä myydään Dolby Atmos uusilla äänillä, ja käytännössä mitä se tarkoittaa on se, että siellä on vanha ääniraita, ja sinne on lisätty 2 kanavaa kattoon, jolloin siitä ollaan voitu käytännössä tehdä markkinointimielessä Atmos ääniraita, ja valitettavasti tämä ääniraita ei ole niin hyvää Atmosta, mitä olisi ollut mahdollista. Mä en tiedä, mä mietin paljon ton leffan aikana, että mistä se johtuu. Onko se budjettikysymys, kuinka paljon enemmän se maksaa, jos esimerkiksi tämmöinen kotimainen elokuva, niin kun äänet tuotetaan useammalle kanavalle, mä en tiedä. Se voi olla, että se on hintakysymys, se voi olla kysymys monesta asiasta. Se voi olla, että niitä, jotka oikeasti niitä kanavia tarvii, ei välttämättä ole niin paljon. Se voi olla, että elokuvalevityksessä, siis leffateatterilevityksessä on saattanut olla niin sanotusti parempi versio, ja nyt on todettu, että kotikäytössä riittää tällainen versio, mutta edelleen niin kuin se, että nyt puhutaan niin ainakin henkilökohtaisesti itselle tärkeästä elokuvasta, että olisin todellakin toivonut, että äänet olisivat olleet vähän paremmat. Tässä on paljon kohtia, jotka olisi voineet hyötyä niin kuin paljon paremmasta atmoksesta. On lentokoneita ja on räjähdyksiä ja on monenlaista sellaista, missä niin kuin oikeasti olisi voitu niin sanotusti leikkiä enemmän äänillä. Nyt mentiin ehkä vähän niin kuin varman päälle. Ja yksi asia, mistä itse mainitsit tuossa niistä niin kuin scoresta, eli näistä musiikeista ja muista, niin jotenkin nekin jäi laimeeksi. Mulla oli äänen voimakkuus oli samalla, millä mä käytännössä katson kaikki elokuvat, mutta silti mulle jäi vähän laimea fiilis, että nyt niin sanotusti vähän tehoja jäi puuttumaan, että ei ollut niin tavallaan ääniraidaltaan huippu kuin olisin toivonut. Ja se jäi itteen kyllä vähän suoraan sanottuna kaivelemaan, että nyt olisi ollut mahdollisuus oikeasti lyödä vielä niin kuin hyvään elokuvaan vielä aika paljon päälle. Tämä vähän jäi kaiveleen, ja toinen, mikä yleensä elokuvissa on aika kiva, on bassot ja tämä niin kuin puhutaan dynamiikasta, niin sekin jäi vähän laimeeksi. Kyllä tässä räjähteli ja muuta, mutta niin pakko sanoa, että äänien osalta niin pieni pettymys kuitenkin. Joo. No sitten taas
meillä on se hyvä vertailu, koska mulla ei ihan noin huippulaitteita ole, niin Mm, ei tule sitä valitusta, mutta mä niin kuin sanon, että tässä oli hyvä ääniraata, mutta sitten on just niitä puutteita, koska siis mun mielestä tässä tulee hyvin esille semmoisia niin toimintakohtauksia, lentokonekohtaus esimerkiksi, tai sitten kun on semmoisia hiljaisia hetkiä, tulee kivasti, kun hiivitään jossain joku lattialauta narisee tai kävellään lasisiruissa ja niitä tulee sieltä salatti hyvin. Mutta sitten just yksi ongelma ehkä on, niin se on se räjähdysten. Missä on se semmoinen mm, oikein munakas basson niin mm, kuin jyrinä. Ja kyllä. varsinkin loppukohtauksessa, jossa on ihan saakelimoinen räjähdys sillä jättiohjuksella tai näin, niin aika laimeaksi jää kyllä sen niin pärinät siinä. Et se on pienimuotoinen pettymys. Mutta muuten mä sanoisin, että niinku, tällatti omilla laitteilla katsottuna, niin se oli varsin toimiva, mutta oliko se niinku Atmos-kokemus ehkä niinku, olisiko olisiko ollut ihan voinut sanoa, että oliko tässä niinku kuin hyvin Atmosta mukana siinä mielessä, että niinku, tämä oli ihan hyvä ääniraita sellatti, mutta ei se järin hyvä ehkä Atmos-ääniraita ollut. Joo, ja mä mainitsen tässä vielä sen verran tosiaan, jos on kuuntelijoita, jotka ei välttämättä niin kuin täysin teknisesti tiedä, mistä puhutaan, niin Atmoshan tarkoittaa siis ääniformaattina sitä, että ääni voidaan miksata käytännössä mihin tahansa siinä tilassa niin sanottuina objekteina. Eli näitä objekteja voidaan miksata sinne tilaan ja niitä voidaan liikutella. Ja jos puhutaan niin kuin elokuvasta, jossa on aivan huippu ja viimeisen päälle äänet, niin näitä liikkuvia objekteja siellä on paljon. Ja nyt esimerkiksi tässä elokuvassa, niin tämä on niin sanotusti staattinen miksaus, eli täällä ei liiku yksikään ainut objekti tässä leffan aikana. Nämä on sellaisia asioita, mitä mä pystyn Trinnovin prosessorilla näkemään, joita ei käytännössä millään muulla laitteistolla näe, mutta pystyn tämän tyyppisiä asioita näistä leffoista poimimaan, ja tässä ei vaan ole niitä käytetty niin kuin niitä mahdollisuuksia, mitä Atmos nykymaailmassa antaa, niin ne loistaa tässä valitettavasti poissaolollaan. Ja en sano sitä, ne loistaa poissaolollaan aika monessa muussakin elokuvassa, eli ei tämä nyt ole mikään niin kuin, Mm, siinä mielessä niin kuin poikkeusleffa, mutta olisin toivonut, että olisi ollut. mm, kyllä. No mutta mä itse sanoisin, että ääniraita oli hyvä, ei huippu, mutta ei myöskään mitenkään huono, koska siis mm, huonojakin on paljon, on. joten siinä mielessä kyllä mä niinku suosittelen ihan hommaamaan tämän, jos niinku 4K, jos haluaa hyvän niin ääniraidan kuitenkin. No miten sitten kuvanlaatu? Miten toimi? No kuvanlaadusta täytyy antaa iso plussa nyt siitä, että mä oon jonkun verran kritisoinut ennen kaikkea nyt niin kuin kotimaisissa elokuvissa sitä, että jos me tehdään 2020-luvun elokuvaa, joka käsittelee aikaa menneisyydessä, Mm, niin jostain syystä meillä on aika paljon leffoja, jossa se kuvan laatu pitää tehdä sen 50-luvun mukaiseksi. mm, Eli ihmiset näyttää 50-luvulla olevilta ja kuvanlaatu näyttää 50-luvun kameroilla kuvatulta ja se on niin kuin, tavallaan niin kuin, se on oikeasti ihan hirveän näköistä, kun puhutaan siitä, että mitä tänä vuonna niin kuin pystytään tekemään, niin mun mielestä tässä on se upea puoli, että tässä kuvataan historiaa. Tähän on tehty esimerkiksi niin sanottua film cranea aika paljon, eli tämä ei ole todellakaan mikään digitaalisesti kirkas elokuva, vaan tämä on nimenomaan tehty niin kuin näyttämään tavallaan niin kuin klassiselta elokuvalta, mutta silti tämä on tehty aivan huippulaadulla ja huippulaadukkaasti, ja tämä näyttää niin kuin 2025 elokuvalta, eikä miltään 50-luvun elokuvalta, jolla kuvataan mm, 50-luvun tapahtumia. mm, Niin tästä pitää antaa niin kuin iso plussa. Et, niin kuin sanoin, ei tämä ole mikään digitaalisesti niin kuin viimeistelty ja kirkas ja virheetön kuvanlaatu, mutta se on tarkoituksella tehty näyttämään siltä, miltä sen pitää näyttää, ottaen kuitenkin käyttöön kaikki, mitä nykypäivänä on käytettävissä. Että mm, mm. upea kuvanlaadullisesti mun mielestä kyllä hienosti tehty elokuva ja oikeasti niin kuin tehty tähän päivään Joo. niin sanotusti historiasta kertova elokuva. Joo, siis mä oon kanssa sitä mieltä. Mun mielestä tässä oli siis kuvalaatu niin kuin, mun mielestä tosi hyvä. Ja niin, vaikka jälleen kerran mainitsen, että meikäläisellä ei ehkä noin hienoja laitteita ole, mitä siellä Leffafriikki Cinemassa on, mutta kyllä meikäläisenkin 4K-telkkari johonkin sentään kykenee. Ja
kyllä mä olin sitä mieltä, että mä olin todella tyytyväinen, että mä hommasin tämän 4K:na, koska siis se kuvanlaatu on jo todella niin kuin nättiä. Niin kyllä mä niin kuin siinä mielessä jo heti suosittelen ennemmin tätä 4K:na hyllyyn kuin Blu-rayna esimerkiksi. Et joo, varmasti Blu-ray on hyvä, ja jos on hyvät laitteet, niin ne pystyy skaalaamaan ylöspäin ja näin, mutta kyllä mä sanon, että mä ehdottomasti suosittelen tätä 4K:na hyllyä. Ei se nyt tarvi olla steelbook, jos ei halua maksaa sitä enempää, vaan haluaa ostaa perus 4K-version. Mitä muuten maksoit siitä, kun ostit normiversio? No itse asiassa en maksanut paljon, koska tämä oli jostain syystä jossain CD-onin tarjouksessa. Tämä taisi olla tyyliin 20 vai mitä mä maksoin tästä, 22 jotain tämmöistä. Että se oli jostain syystä niin kuin aika isossa alennuksessa jo ennen ilmestymistään. Eli sain tämän erittäin hyvällä hinnalla ja mun mielestä edelleen nämä kannet on ihan jäätävän tyylikkäät. Eli tämä on todella hyvän näköinen julkaisu. Tuohon piti vielä siis sen verran sanoa, että henkilökohtaisesti suosittelen aivan jokaisen ostamaan vain ja ainoastaan 4K-version, jotta me saataisiin näitä 4K-versioita nyt niin oikeasti. Nyt mä toivon, että koko Suomen kansa, niin ostakaa joka ikinen 4K, mitä maailmasta löytyy, niin ehkä me saadaan näitä sitten vielä lisää kotimaisista elokuvista. Että mun täytyy sanoa, että mä just äsken sanoin, että mä en ota J-Cardia niitä tarroja pois. Mulla oli ihan pakko, kun sä puhut jäätävän hienosta kuvasta, niin tämä etupuoli, mikä näkyy, mutta mä tykkään tosi paljon tästä takapuolesta, missä me saadaan nämä molemmat päähahmot tähän. Meillä on toi Aatami Korpi ja sitten on tämä Igor Dragunov, eli Jorma Tommila ja Steven Lang tuossa vielä. Niin mun mielestä on ihan saakelin tyylikäs tämä steelbook, mikä tässä tuli. Joo, ja ennen kaikkea toi takakansi niin kun hakkaa kyllä tuon etupuolen niin kuin aivan 100-0, toi siis voi olla etukansi toi toinen puoli. Että. Niin mä sitä just itse mietin kanssa, että jos pistää, niin pitääkö tämä vaihtaa toisinpäin, niin. Lätkäsee J-Cardin tuohon, niin. Että saadaan tämä tämmöinen, koska on meinaan aika tyylikäs. On. Se on joskus hienoa myös, miten takakansi on tyylikkäämpi kuin etupuoli, mutta se onkin steelbookissa ihan hauska juttu, että siinä voi sitten olla kumminpäin vaan, jos sitten tykkää enemmän sit toisesta puolesta, niin sehän voi lätkästä näinkin päin esille. Mutta palataan vielä sen verran tosiaan tähän julkaisuun, mitä sanoit, puhuit vaan hinnasta ja näin, niin mä itse asiassa huomasin Facebookissa leffaryhmissä, että näitä oli tullut näitä Sisu 2 myyntiin ihan marketteihin, jossa ei ole leffoja ollut enää muuten myynnissä ikuisuuksiin. Eli ilmeisesti jossain päin oli ihan Prismat tai City Marketitkin ottanut semmoisen oman pikkusen displayn sinne, mistä löytyy tätä leffaa, kun muuten ei ole enää ollut aikoihin kyseisissä marketeissa myynnissä, niin kertoo kyllä jo jostain sit selvästi, että on otettu valikoimiin, vaikkei muita leffoja enää olisikaan, niin Sisu 2 on selvästi jonkunlainen merkkiteos siinäkin mielessä. Upea homma. Itse juuri, mikä päivä tänään on torstai, eilen vierailin Forssan Prismassa ja kävin kattelemassa vähän siellä on ollut ihan kivasti leffoja ja on ollut 4K-leffoja, niin kaikki -50 ja ilmeisesti ollaan myymässä osastoa ulos, että vähin ne käy, ei enää harvassa Prismassa enää on mitään, City Marketeissa ei ollut pitkään aikaa ja heikoksi menee. Jossain olin lukevinani myös, että oliko tämä se viimeinen vuosi nimenomaan, jolloin kaikki Prismat lopettaa sitten elokuvien myymisen, että nyt ne oli jo tarkoitus kai ajaa kokonaan pois, mikä on just sääli, koska sitten se kilpailu myös muuttuu, joten sitten ne jäljellä olevat myymälät voi myydä sitten millä hinnalla itse huvittaa, eli ottaa pikkusen lisää siivua ehkä itselleen. Ei puututa siihen asiaan, se voi olla toinen keskustelu. No mä sanon tähän sen verran, että tässä onneksi on se hyvä puoli, siis tämä on hyvä, koska meillä on muutamia niin kuin todella hyviä niin kuin jälleenmyyjiä edelleen olemassa ja näitä leffoja kyllä saa, jos niitä haluaa, se ei ole siitä kiinni. Mutta me eletään semmoisessa maailmassa, että ei nämä suomalaisetkaan liikkeet voi niitä kohtuuttomasti nostaa, koska kaiken voi tilata ulkomailta. Eli kyllä toi kansainvälinen niin kuin kilpailu siinä määrin niin kuin määrittelee kuitenkin ne hinnat ja se, että suuri osa ihmisistä kuitenkin uskallan väittää, että suomalaisista kivijaloistakin tilaa niitä niin kuin netin kautta, niin se on sitten suomalaiselle loppujen lopuksi ihan sama, että
ostatko sä sen suomalaisten kivijalasta tilaamalla vai jostain ulkomaista nettikaupasta, niin kyllä siellä pitää ne hinnat kuitenkin olla. Ja mun mielestä suomalaisten hinnat on itse asiassa suhteellisen kilpailukykyisiä kyllä, et ihan siinä mielessä. Ja mun pitää tehdä sulle yksi paljastus tässä vaiheessa. Mä mietin, että paljastanko tässä vai enkö paljasta. Tämä tuli nyt niin nopeasti tämä meidän keskustelu, mutta siis mähän on siis itse tilannut Steelbookin tällä viikolla myöskin, eli se on myöskin tulossa ihan ehdottomasti, ja kun näin ton takakanne ja muuta, niin olihan se nyt ihan pakko tilata, ja nyt kun tämä niin sanottu normiversio on avattu ja ladattu tuonne niin kovalevylle, niin mä ajattelin jopa, että mä pidän sen ihan muoveissa ja avaamattomana, ja katsotaan, että tuleeko musta vaikka miljonääri 50 vuoden päästä, että paljonko hinta sitten nousee, mutta olihan se pakko se Steelbook hankkia, se oli ihan no-braineri. No niin, eli toisin sanottuna niin se kunnon leffahulluus vaan iskee, kun pitää kaksi niin kappaleita ostaa se sama leffa. Ei, mahtava. En ostaisi muita, mutta se, että siis sanotaan ihan pelkästään sen takia, että kyse on kotimaista elokuvasta, niin ei mua haittaa, vaikka niin sanotusti sponssaan vähän ylimääräistä, että en mä ulkomaisesta elokuvasta osta kyllä 2 kappaletta. Mutta mä oon sitä mieltä, että tämä on leffa, mikä niinku kannattaakin niinku tukea, jotta me varmasti saataisiin lisää niitä suomalaisista leffoista 4K-julkaisu. Meillä on nyt ollut ongelmana useamman vuoden ajan, että kotimaiset leffat ei saa ollenkaan fyysistä julkaisua. Että monta leffaa niin ei ole tullut edes DVDtä tai Blu-rayta, niin on suoraan sitten vaan jossain suoratoistopalvelussa katsottavissa tai muuten digitaalisesti, niin onhan se nyt aina hienoa, että on. Yksi asia, mitä ei vielä käsitelty, niin tämän leffan extrat. Tässähän on 2 extrat, eli tässä on Up in the Ant, tämmöinen 2 minuutin dokkari tämän leffan tekemisestä, ja sitten tässä on yksi poistettu kohtaus, joka ei kestä varmaan edes minuuttia. Eli sekään ei ihan hirveästi ole, eli no yksi pieni poistettu kohtaus, mikä jos se on tästä leffasta, niin on vähän semmoinen, että olisiko tämä leffa sitten alkanut sille, vähän niin kuin suoraan siitä, että mihin eka päättyy, niin oltaisiin varmaan siirrytty tähän. Eli sanotaan, että ehkä vähän turhakin, että ihan ymmärrän, miksi se on poistettu, jos se on pelkästään se pieni minuutin kohtaus, mikä tässä on. Eli sanotaan, että aika köyhät oli ekstrat, mutta oli nyt sentään jotain lisätty, koska monesti jätetään ne kokonaan pois. Ja nyt tässä oli vähän semmoinen, missä siinä 2 minuutin dokkarissa sentään kuultiin ohjaaja Helanderia ja Jorma Tommilaa ja sekä sitten Steven Langia ja näytettiin pikkusen behind the scenes materiaalia siinä samassa, mutta ne, jotka haluaa oikein kovia ekstroja, jotka tykkää katella niitä, niin ei ihan kauhean hyvä, eli aika vaatimattomat siinä mielessä. Mä en ehtinyt ja mä en yleensäkään hirveästi ekstroja, en tiedä kerkiikka vai eikö kiinnosta, mutta niin yleensä en hirveästi katsele, mutta tämä itse asiassa piti katsoa, mutta mä voin olla nyt ihan täysin väärässä, mutta jotain arviota kattelin, missä mä ymmärsin siis, että kyse oli vaihtoehtoisesta lopusta, mutta ilmeisesti sitten ei ollut. Et mä ymmärsin, että se pieni video tai se poistettu kohtaus olisi ollut vaihtoehtoinen loppu. Ahaa. Sen takia mä itse asiassa olisin sen halunnut nimenomaan katsoa, koska se, niin kuin mä sanoin, se ensimmäisen elokuvan loppu oli niin jäätävän hyvä, että mä olisin halunnut katsoa, mikä se toinen vaihtoehto tähän olisi ollut, mutta ilmeisesti ei ollut siitä kyse. No siis mä spoilaan sen asian, eli siinä on siis kohtaus, jossa Aatami Korpi menee pankkiin, lyö rahaa tiskiin ja pankkivirkailija kirjoittaa jonkun lapun, joten kuvittelin, että se on niin kuin ensimmäisen leffan loppu, jossa hän ostaa sen kotitalonsa niin kuin takaisin tai jotain, koska se on sellainen, se tosiaan kestää minuutin, mutta se on ihan samanlainen kuin mihin eka loppu, eli ollaan pankissa ja lyödään rahaa tiskiin, mutta siinä vaan nähdään paperi, mihin virkailija kirjoittaa jotain. Sitten ei hirveästi ehtinyt katsomaan mikä, mutta oletin, että olisiko se sitten talon jonkunlainen velkakirja tai jotakin. Okei. Joo. Sitten ei kuulosta kyllä vaihtoehtoiselta lopulta. Ei, just sen takia mä luulen, että jos se
toi kohtaus, niin se näytti siltä, että se olisi ensimmäisestä leffasta leikattu pätkä pois, niin Joo. siksi mä sitä ihmettelin, että liittyykö se jollain tavalla mukaan tähän kakkososaan, että olisiko tämän sitten pitänyt siitä alkaa tai olla siinä jossain alkumainingeissa niin kuin mukana, mutta No, öö, tämä täytyy sillä lailla siis sanoa, mä taas niin kuin ymmärrän, niin kuin, ymmärrän elokuvan konseptin ja mikä on niin kuin homman idea, mutta tämä just niin kuin, kun leffan alkuhan on ihan ok, aika suoraviivainen aloitus, mutta se, että niin kun, jotenkin kun miettii, että kuinka ränsistynyt Aatami on jo leffan alkaessa, niin oishan tässä tietysti voinut leffan aloittaa siisteytyneestä Aatamista ja ränsistyä matkan varrella, mutta herra oli nyt jo rajan yli mentäessä ihan osumaa saaneen näköinen, että en tiedä missä vaiheessa hän rajan ylitti, että oliko suoraan edellisen leffan päätyttyä vai varma. muutaman vuoden päästä, mutta niin. Ajat oli Mielenkiintoinen pieni yksityiskohta. Ajat oli toiset, ei silloin käyty pari vuoteen missään peseytymässä, se on, Aatami on äijä kuitenkin. Kyllä. Mutta yksi asia, mikä pitää myös mainita, on se, että minkä takia se Stephen Langin hahmo ajoi sen parra. Se oli pirun tyylikäs se parta, mikä sillä alussa on vankilassa. Se olisi ollut tyylikäs siinä parrassa. Ei olisi ollut niin, no ehkä se on se, että saatiin se tuttu naama siihen, mikä myy sitten taas eri tavalla, mutta joo, se olisi ollut vain jotenkin hauska nähdä se ja jonkunlainen uniformu siihen päälle, niin avot. Joo, olikohan meillä jotain muuta, mitä pitää vielä mainita? Ei varmaan. Tämä oli ihan varmasti kattava käsittely ja edelleen sanon, että tämän leffan ostaminen ei ole hyvän tekeväisyyttä eikä Suomi-leffan tukemista, vaan oikeasti loistava leffa. Että ostakaa tämä leffa sen takia, että tämä on ihan huikea leffa ja varmasti semmoinen leffa, mikä niin kuin on kiva löytyä sieltä hyllystä vielä aika pitkään. Et ei tässä nyt puhuta mistään hyvän tekeväisyydestä, vaikka asiaa tavallaan sivutaan. Itsekin ostin 2 leffaa nimenomaan sen takia, että mä haluan nämä 2 leffaa hyllyyn, eikä se, että olisi jotain hyvän tekeväisyyttä, että ostan monta, niin sitten tulee monta uutta. Että kyllä tämä niin kuin ihan ehdottomasti on semmoinen leffa, mikä kannattaa kyllä jokaisen sinne omaan hyllyyn. Muistona suomalaisen elokuvan historiasta muutaman muun elokuvan ohella, muun muassa itse jäin Myrskyluodon Maijasta ihan hirveästi kaipaamaan sitä 4K-versioa. En ole nähnyt leffaa. Se kannattaa ehdottomasti myöskin nähdä, ihan huikea kotimainen elokuva. Ja sitten Tuntematon sotilas, toinen, mikä on tämän ohella paras kansainvälinen elokuva, mitä on koskaan tehty. Sitten on sentään hyllys Blu-ray Steelbook meikäläisellä tuli silloin aikana ostettu. Vaikkakin siitä on se sarjaversio parempi vielä. Okei, sitä mä en ole nähnyt. Joo. Ja siis jos puhutaan nimenomaan tästä uusimmasta Tuntemattomasta sotilasta, niin Joo. Ja siinä myöskin Atmos-äänet taisi olla ensimmäinen suomalainen elokuva, missä ne on, niin siitä nämä 3 leffaa on mun mielestä niin kuin ihan ehdottomasti sen tasoisia kansainvälisiä elokuvia, että voisi olla suoraan 4K-versioina myöskin. Kyllä. Ja toivotaan, että tämän niin kuin menestyminen olisi sit sellaista, että saataisiin jatkossakin nimenomaan näitä kotimaisia leffoja 4K:na, ettei sitten tarvii jostain ulkomailta lähteä etsimään, koska niin kuin Jenkeissä ja Saksassakin on jotain Suomi-julkaisuja tullut. En nyt muista, onko 4K:na, mutta ainakin muutamia leffoja on esimerkiksi Saksassa julkaistu Blu-raylla, mitä Suomessa ei ole ollenkaan saanut fyysistä julkaisua. Niin joskus pitää lähteä kotimaisia leffoja metsästämään sitten jostain Saksasta tai Yhdysvalloista, jos haluaa ne hyllyynsä saada. Niin toivottavasti nyt saataisiin jatkossa sitten pikkusen enemmän myös kotimaisia leffoja hyllyyn. Koska leffa hullu, joka kerää myös leffat fyysinä hyllyyn, niin haluaa ehdottomasti sen leffan ja varsinkin kotimaiset leffat hyllyyn, niin saa niitä sitten katsella mielin määrin. Ja mä oon tosiaan pari kertaa tän nyt kattonut ja kyllä tää on semmonen leffa, että tämän jälkeen mä rupesin miettimään, että ekasta on jo jonkun verran aikaa, että ehkä pitää se katsoa seuraavaksi sitten taas uudestaan, niin pääsee siitä nauttimaan. Eli siitä pääsee aasinsiltana siihen, että tarvii se hommata sitten myös fyysisenä hyllyyn, niin pystyy sitä sitten kahtelemaan. Ehdottomasti. Joo, mutta siinä oli meikäläisten mietteet tästä, ja jos nyt ette vielä tarpeeksi kuullut
jotain meidän mietteitä tästä itse elokuvasta tai sen tarinasta tai näin, niin meikäläisen kanavalta löytyy siis arvostelu aikaisemmin ja Esalta löytyy myös omasta blogista juttua ja oliko YouTuben puolellakin myös juttua tai tulossa ainakin? Tulossa on ainakin tästä uusimmasta ja niin, ehkä jopa ihan omaa videoa ja Hmm. kyllä tästä kannattaa mainostaa. Kyllä. Ja hei, mahtavaa, että pääsit taas Esa juttelemaan tänne. Saatiin 4K-asiantuntijuutta sitten vähän erilaisella näkökulmalla taas tällä kertaa. Ja varsinkin kun on sen verran järeät laitteet, niin saatiin tarkempaa tietoa tuosta Atmos-ääniraidasta, niin se tuo aina myös hyvää lisää, niin tietää, että kannattaako hommata tällä julkaisulla vai jotain. Ja totta kai, muistakaa hei, pistäkää peukku, jos tykkäätte tästä videosta ja kanavaa tilaukseen ja Esa YouTube-kanava Leffafriikki myöskin tilaukseen ja käykää vilkuilmassa Esan Leffafriikki-blogia myöskin. Siellä on olikos nytten rajapyykkiä lähenemässä kenties? Nyt ollaan niin sanotusti countdownissa, eli olisiko se 8 vai 9 julkaisua, niin sitten menee tuhannen blogijulkaisun raja ja läpi, että niin on tässä hetken aikaa kirjoiteltu ja aika monta sanaa laitettu peräkkäin, että ihan upea kyllä saavutus tulossa, kun sinne päästään, mutta niin muutama tässä vielä on edessä ja sitten päästään juhlimaan 1000 päivitystä. No niin, mahtavaa. Sitä odotellessa siis ei muuta. Ensi kertaa. Moro. Moi.